Vahti Honka ottaa pallon sieltä 16 alueelta ja pääsee nyt maalinteko paikalle ja Honka siirtyy 1-0 johtoon heti ottelun alussa. Kaivola tavoittelee valtaa, Valta pääsee siitä läpiajoon ja pistää pallon sisään. Honka 2-0 edelle. Ilona Valta, toinen maali tähän peliin. Keskitys maalille menee kaikkien yli. Tässä vielä uudestaan tämä Valta, Leppioja. Ja siitä pystyy jatkamaan vielä pallon Vallalle ja Valta levittää. Sieltä löytyy Sjöholm, joka pääsee karkaamaan ja tulee maalintekopaikkaan ja pistää pallon takakulmaan. Sitten Valta ja nyt aukeaa Valtalle mahdollisuus ja kääntää vasemmalle jalalle ja ampuu takakulmaa. Vapola on siinä taistelussa Vallan kanssa. Valta saa sieltä kuitenkin. Valta ohittaa siitä ensimmäisen pelaajan Rinkisen, hakee sen kun sieltä Vuorinen lähtee palloa viemään. Valta, Eronen on siellä keskellä, Seiro tulee toiselta puolelta, Valta lähtee itse leikkaamaan keskelle ja laukoo ja loistava torjunta sieltä. Mutta muuten kyllä Honganen keskialueella on hankaluuksia. Nyt puolestaan ne pääsee Valtavauhtiin. Upea kuljetus, nyt on paikka! Ja sieltä tulee tasoitus. Nyt on kyllä niin äärimmäisen suoraviivainen hyökkäys. Ja sieltä tulee Honganen tasoitus. Ilona Valta kauden 3. Tärkeän aikaan ennen taukoa onnistuu Honka pelin tasoittamaan. Niin nopea suoraviivainen hyökkäys kuin vain missään oppikirjassa enää olla ja vain saattaa, mutta sitä ennen kuitenkin ne Valta kääntää oikealle jalalleen, harauttaa Kosonen ja sitten ne lähtee laukaus, joka yllättää! Tälle Sjöholm ei ihan pallo pääse nyt ja Valta aiheuttaa suuria vaikeuksia ja vapauttaa Sjöholmin läpi. Niitä on paljon harjoiteltu omalla ajalla juuri näitä hetkiä varten ja sieltä lähtee ylärimaan osuu. Se on nyt toinen ylärima Hongalta tähän toiselle jaksolle. Ja Honka tulee jälleen. Tuleeko sieltä jo seuraava maali? Kyllä tulee! Peli on 3-1. Ilona, ei juman kekka, mitä täällä tapahtuu? Kammeta tuolta vielä mukaan pistetaistoon. Katsokaa. Siinä ajaa Senja Salo itsensä vähän tuosta tilanteesta, mutta tuo viimeistely on aivan jäätävä. Sinne pystyyn haetaan nää Vallalle. Vähän vaikea pallo siitä tulee. Ja Seiro on siinä 1-1. Lähtee harauttamaan Sarliinia. Sieltä pallo tulee ja loistava pallo se on! Ilona Valta puskee pelin 2-1. Loistavasta Elli Seiron esityöstä. Kauden 6. osuma tulee. Ensin se loistava pitkä syöttö sinne ylös. Ja sitten Seiron haasto. No, erinomainen keskitys ja voimalla lähietäisyydeltä Valta. Ei sitä rangaistuspotkoa kuitenkaan tullut. Nyt pääsee sitten Valta tulemaan uudemman kerran. Uusi paikka ja lauko Seirolle tulee. Tanninen siinä vastassa. Seiro saa käännettyä keskityksen ja vähän paikallisesti tulee ja siitä laittaa Ilona Valta pelin 1-0. Lähtee suoraan yrittämään ja se menee maaliin! Komea vapaa potkumaali! Ilona Valta tuo Hongan tasoihin. Jos oli avausmaali upea, niin on myös tämäkin. Ilona Valta, hänelle kauden 8. maali ja millä tavalla? Puolustama. Siitä tulee avaus. Ja Vallan nopeus riittää. Hyvä viimeistely yli.
pikkuhelmarit pallon liikkeelle ja Valta löytyy vasemmalta laidalta ja hänellä on jälleen vaikka kuinka paljon tilaa ja tulee jo maalin edustalle ja hieno viimeistely Ilona Vallalta siitä etukulmasta. Taustalta jälleen Kiviranta yrittämässä seuraava laukaus ja se painuu komeasti sinne takakulmaan. Suomi 6-0 johtoon, 42. peliminuutti Ilona Valta. Ratkaisu tästä. 3 pelaajaa juoksee yli ja sieltä lähtee komea laukaus ylärimaan.